Ja näin ollen päästään jatkamaan tämän päivän näköjään sadekelin kilpaa. Näin se vaan, keli muuttuu viikonlopun aikana ja nyt sitten, kuten huomaatte, niin tuolta otetaan muutama kierros pois kokonaiskierroksista, koska on tuo sadekeli. Ja oho, mitä lätäköitä tuolla on kyllä. Ai, nyt menee kyllä jengiä siihen malliin tuosta lätäköstä pihalle, että ei tuossa näe yhtään kyllä edessä menevää kaveria, ei sitten, ei mitenkään päin. Vettä on radalla niinku mielinmäärin tässä kohtaa, että kyllä jos tarvitsee ajopukupesua, niin ei kun pikkasen vaan shampoota päälle, kyllä se peseytyy aivan varmasti. Kaikilla tässä kohtaa on nyt sitten sadekelin renkaat, surprise, päällä ja toivottavasti nyt sitten maltti pysyy myöskin samalla. Tuolla on aika julmettu lätäkkö tuolla kutoslippupisteen jälkeen. Ja niin myöskin taitaa tässä maalle suoralla olla pikkasen vodaa, mutta mikähän tässä nyt kilpa saada ajettua toivottavasti loppuun asti. Vettä tulee kyllä kun aisaa. Oi voi. No, sale menkään. Miniluokana toista A-finaalia lähdetään nyt sitten tempomaan. Tuolla on todella väkevä tuo lätäkkö tuolla takana. Tossa voi kyllä tapahtua, se on aivan varma. Otetaan vielä yksi lämmittelykierros. Nyt vaan sitten kuulit täällä malttia siihen kypärän sisään, kun tuolla tosi sanoo, että lätäköitä muutama kappale on. Niin ei sitten itselle tai kilpakumppaneille tai kellekään satu mitään. Sen verran pitäisi saada malttia pidettyä siellä nyt sitten kypärän sisässä. Näin lähdetään nyt sitten punainen lippu. Otetaan tähän väliin. Nyt sitten kaivellaan tuolta puhelinta, että nouskaa vaan kuljettajat autoista.
Joo, eli siellä on nyt sen verran paljon vettä tuolla yhdessä mutkassa, kuten nähtiin, ja sitä kaivoa nyt lähdetään kaivamaan sieltä esiin, ja radalle tehdään huoltotaukoa tässä kohtaa sen takia, että kilpailu keskeytetään, eli koitetaan saada tuota vettä pikkasen vähemmäksi tuohon, se on vaarallinen. Tuossa jo no, autot on aivan pirstaleina siinä kohtaa nyt sitten, jos tuonne tösäyttää. Eli pieni hetki. Odotetaan nyt sitten, että saataisiin tuolta kaivoa sun muuta auki ja rataa huollettua.
Ja odotellaan tosissaan pieni hetki tuota rataa, nyt huoletaan ja koitetaan saada tuolta noita isoimpia lätäköitä pienemmäksi ja kaivoja vetämään paremmin, että pystytään kilpaa tässä nyt sitten jatkamaan. Joo, kyllä tässä yritetään kilpaa nyt jatkaa. Otetaan kuljettaa tuohon pikku palaveriin ja kilpailujohtaja käy nyt sitten tuota asiaa tuossa läpi.
Ja näin saadaan nyt sitten tämä lähtö uudestaan liikenteeseen. Toivottavasti kaverit käyttävät nyt sitten sitä varovaisuutta tuossa lähdössä ja otetaan yksi lämmittelykierros siihen alle ja sen jälkeen ihan normaalisti lähdetään liikenteeseen. Kyllä tuota vettä vaan on tuolla aivan jumalaisen paljon. Nyt kysytään sitä niin sanottua rainmasteria kyllä tässä vedossa ja tulevissakin vedoissa, koska tuota vettä on. Toivottavasti tuolla ainakaan vähän keli kirkastua ja saadaan sitten hommaa myöskin ajettua läpi. Hyvältä näyttää ainakin tuo mutka, missä tuo suuri lätäkkö tällä hetkellä on, ettei mitään hätää. Seuraavaksi siellä sitten pikkasen otetaan spinnailua tuonne päätymutkaan näköjään ja yhtä lämmittelykierrosta tuosta otetaan alle ja sen jälkeen porukka läjää ja liikenteeseen. Ja näin näyttää sadekin sitten sopivasti lakkaavan, joka on positiivista tässä kohtaa, ettei nyt ainakaan lisää tule tuota vettä. Ja aurinkokin alkaa tuolta horisontista paistaa, joten eiköhän tästä vielä hyvät kekkerit saada ja aikaiseksi. Sanotaanko tässä kohtaa, että aurinkolassa ei tarvitse enää laittaa päähän kyllä vielä tässä vaiheessa, mutta toivottavasti ne saa vielä laittaa tänään jossain kohtaa päähän. Ja näin tämä ryhmä tuolta nyt sitten tulee. Ja lähtö saadaan liikenteeseen. Jalova Dubnitski, Volta, Haapalainen, Hakala, Vasile, Vedenikov, Koivula, Taskinen, Blanken. Siinä tuo top 10 ja katsotaan minkälaisessa järjestyksessä siellä tullaan. Kyllä se näyttää siltä, että Siiska Kakkonen sieltä ottaa kärkin paikan ja hänen taakseen sitten Dubnitski, Ruben Volt. Ai kun siellä pyöritään nyt sitten ja tulee pikkasen kolariakin siinä ja sumppuun tuo mutka tuosta. Liukkaan olosta on kyllä. Ja nyt tullaan sitten tuohon lätäkköpaikkaan sen verran, sitä on saatu sieltä kuivattua, että pahin vesi. Valli on siirtynyt tuonne nyt sitten nurmikon puolelle ja otetaan tuosta yhtä kaveria. Otetaan kaveria tuonne nurmikon puolelle, taitaa tulla pikkasen näpeille tuo homma, mutta ei se mitään. Toivottavasti kaikki on kunnossa siltä osin. Järjestys. Järjestys tässä kohtaa Dubnitski, Jalava, Volt, Vasilev, Hakala. Siinä top 5. Kaikki on nyt tässä samassa rykelmässä ja tuossa taitaa top 5 olla nyt sitten yhtenäisenä ryhmänä tuolla. Kärjessä tällä hetkellä Dubnitski joukkoja johtaa. Jalava, Volt, Vasilev, Hakala hänen takanaan. Kun tullaan tuonne lätäkköpaikkaan, missä varmasti on liukas, että ei kukaan lähde sitten vesiliirtoon. Vettä lentää kyllä. Tästähän saatiin ihan legendaarinen finaali aikaa.
onneksi rata alkaa kuivaa pikkuhiljaa ja vettä ei tässä kohtaa tule nyt sitten aivan älyttömästi lisää. Rauhallisesti sieltä tullaan, Dubnitski johtaa edelleen tätä joukkoa, Aleksi Jalava toisena, Ruben Wolf kolmas, Nali Vasilevi neljäs ja Vili Hakala viides. Ja kierroksia on vähennetty tietenkin tämän sadekielistä johtuen tuossa, ja tuomaristo on vähentänyt kierroksia kokonaisuudessaan. Tällä hetkellä 15 kierrosta vähän alle on matkaa vielä maaliin. Tarkkana pitää olla tuossa lätäköajon linjalla, ettei nyt täräätä sitten liikaa tuonne sisälle. Ja joudun sitten tuohon pikku liirtoon tuossa, mutta hyvin alkaa tuo vesi poistua tuolta radalta, joka on vaan positiivista, että sinne ei jää tuommoisia hillittömiä lätäköitä. Ajon linja tarkkaa löytyä sieltä. Dubnitski, Jalava, Ruben Wolf, Dani Vasilev, Vili Hakala on tuo top 5. Hyvin tuo vesipatja tuolla alkaa vähentyä, joka on vaan positiivista, että rata nyt sitten kuivaan saadaan nuo ylimääräiset vedet tuolta pois, ettei jää noita vaaran paikkoja tuonne enää. Vasilev, Dubnitski, Jalava, Hakala, Wold. Siinä top 5 heidän jälkeensä Flanken, Taskinen, Haapalainen, Laukkanen, Rajala. Ja nyt alkaa sitten eroja muodostua tuonne, ja tässä nähdään se Reimasteri. Tälle päivään ainakin tässä hetkessä se on Daniil Vasilev, ja hänen takanaan Dubnitski, Jalava, Hakala, Wold. Seuraavassa ryhmässä Planke, Taskinen, Haapalainen, Laukkanen, Rajala. Ja nyt siellä on jo joku nyt sitten ulkoalueella näköjään tuonne. Menee tuonne nurmikolle, menee hänellä pikkasen veto pitkäksi, ja kaveri on siellä nurmikolla tässä kohtaa. Onko Jesse Saarinen nyt sitten se, joka tuolla on? Ei olekaan, kun Huuko Rajamets taitaa olla nyt sitten tuolla nurmialueella. Kuplakeltaiset siellä liehuu, eli se tarkoittaa sitä, että siellä on vähän tilanne päällä tällä hetkellä, ja nyt sitten vaan kaveri matkaa sieltä ja turvaan. Ja tilanne on edelleen Vasilev, Dubnitski, Jalava, Wold, Planken, Taskinen, Haapalainen, Laukkanen, Rajala, Vaalpäri, Kortetmäki, Uitto. Daniil Vasilev painaa tuolla kärjessä todella tiukasti karkuun kyllä tällä hetkellä. Hänellä on pitkä kaula verrattuna kaikkiin muihin tuossa. Tykittää tuonne nyt sitten menemään.
Ja tässä Dani Vasilev tulee tosissaan 2 sekuntia kaikkia muita nopeampana tuolta. Painaa tuohon sillan päälle tällä hetkellä. Hänen takana on Mark Dubnitski. Väliä on todella paljon ja siihen vielä sitten Aleksi Jalava tekee hyvä duunia. Siellä niin myöskin Ruben Volt tällä hetkellä. Hän jahtaa tuota Aleksi Jalavaa tuossa. Ja heidän takanaan sitten Lankken vastaa Mikko Taskinen. Ja 8 kierrosta vielä matkaa maaliin. Ja 6 kierrosta matkaa maaliin, kun Vasilev tulee tuohon viivan yli hänen takanaan. Nyt sitten pitkä matka päässä Marko Dubnitski. Tällä hetkellä toisena ja siellä nyt sitten taistelu. Jalava vastaan Ruben Volt. Ja heidän takanaan Blanken. Hyvää vääntöä siinä Voltilla ja Aleksi Jalavalla tällä hetkellä. Voltti on nyt parempi, hän on kolmantena tuossa ja Dani Vasilev ja Dubnitski saa mennä kyllä aivan omia menojaan tässä kohtaa, mutta Volt ja Jalava vielä taistelevat keskenään totta kai loppuun asti, se on selkeä homma ja tällä hetkellä Ruben Volt olisi menossa kolmanneksi, mutta Aleksi Jalava ei tietenkään anna periksi. 4,5 kierrosta matkaa maaliin.
Kolme kierrosta vielä matkaa maaliin, Vasilev tätä tuo. Tätä porukkaa. Tuossa menee aivan omia menojaan kyllä ja hänen takanaan sitten Dubnitski, Jalava, Voltti, Blanken, Taskinen. Tuossa menee nyt sitten Dubnitski. Ja sieltä tuleekin seuraavaa porukkaa, 7-2 siihen väliin. Aleksi Jalava ja Ruben Volt on nyt sitten jäänyt tuossa taistossa hiukan jälkeen. Onko niin, että jos Blanken vielä täräyttää siitä Voltin ohi ja lähtee jahtaamaan nyt sitten Aleksi Jalavaa. Ja tässä finaalivaiheessa tosi saatetaan näitä kierroksella ohitettaviakin ja pois. Ja katsotaan nyt sitten, kun kaksi kerrosta on enää matkaa maaliin. Jalavar, Ruben Volt ja Josef Blanken. Siinä alkaa nyt sitten se taistelu. Paikoista 3, 4 ja 5 ovat tuossa omansa ryhmässään, kun sitten taas Vasilev ja Dubnitski saavat mennä aivan omia menoja. Tällä hetkellä näyttää siltä, että kolmanneksi laitetaan Aleksi Jalavan, mutta vielä olisi 1,5 kierrosta matkaa maaliin, joten ei sinällään mitään hätää. Hyvällä ryhmällä sinne mennään. Kolmen koplassa näköjään nyt siinä välissä oleva Josef Blanken ottaa kovempaa vauhtia kuin sitten taas edellä menevä Jalava. Viimeiselle kierrokselle on lähdetty liikenteeseen. Dubnitski painaa tuossa ja katsotaan nyt sitten tämä kolme kuuma ryhmä. Se on numero 7-2 Aleksi Jalava, joka tuossa nyt on menossa nyt sit kolmas paikkaa Josef Blanken hänen takanaan ja siihen samaan vielä Ruben Volt, Mikko Taskinenkin. Hyvän näköisellä väännöllä mennään. Jalava pitää urheasti ykköspaikkaa itsellään ja nostaa Suomen lippua sinne sitten kärkikolmikkoon tässä vaiheessa. Ja tässä tulee Daniel Vasilev tällä hetkellä maali. Tuulettaa retteesti siinä, että kyllä on voittaja selkeä. Tästä päivästä katsotaan, kun Dubnitskikin saapuu sieltä maaliin. Kyllä, ja däbäys siihen vielä. Oi luoja. Komea däbi. Ei voi kyllä muuta sanoa. Hyvän näköinen däbi siihen. Kolmantena Aleksi Jalava nostaa Suomen lippua sinne sitten palkintapallille. Ja kyllä Alahärmä erikoisaplodit Dubnitskille tuosta däbistä. Neljäntenä Ruben Volt ja viidenneksi Josef Blanken. Seuraavalla sitten sieltä vaan junior luokkaa valmiiksi ja lähdetään räiskimään.